Tampereella lähdössä tonne Helsinkiin. Itse asiassa nyt tekemään kuvakassari tuohon yhteen leffapilottiin, missä me ollaan mukaan tuottamassa. Tuo on menossa kuvamaailma, on menossa sinne nyt yksi, että tuo Einar ei päässyt ikävä kyllä nyt mukaan, kun sen piti jatkaa tässä duunissa. Meitä skippas pari hommaa ja mä menen nyt tapaan Joonasta meidän valasia sinne keskustaan. Ja sitten juttelemaan meidän ohjaajan ja tuottajan kanssa vähän näistä kuvavalinnoista. Mennään katsoa kuvauspaikat. Et toivottavasti ei saada hirveästi, mutta tässä on nyt satanut 3 päivää, niin eikä sitä nyt semmosia kannata toivoa. Mutta mitä, mun tarvitsee lähteä nyt ton juna-asemaan. Tsekkaillaan. Oltiin nyt Joonas kanssa katsoa toi eka kuvauspaikka. Me mennään nyt tuonne valofirmaan vai keskustelemaan. Ei me ehditty kuvaamaan tuo mitään, kun mä unohdin. Mutta ehkä seuraavassa sitten, mitä tehdään. Fiilikset sulle jäi tästä. Ihan jees. Vähän jänskettä, kun itse ei pääs ekan päivänne, kun se on kumminkin aika semmonen mood dream tehdä aina tommos niinku nuoreen ja vittu tommosia valoilla kaikki. Onks ihan jees pääs tekemään tähän harmittaa, ettei pääs sitten ekan päivänne. Sitten joutuu selittämään kaikkea, mitä haluu itse tehdä sen jollekin ihan, jolla ei mitään hajunpää, että mitä tehdä. Ei millään pahasta vittu Ossia, vai mikä helvetti nimi oli kohta. Mut ihan jees. Ja mä uskon, että ihan jees tulee. Joo, et toi se me kuvataan toi Storville alakerta ja makeen näköinen sopii tähän fiilikseen tosi hyvin. Siellä oli, niinku, tuli hyviä ideoita just sit itse asiassa tilasta, ettei joutunut silleen miettimään, mitä vittua sitä taas olla tekemässä. Tämä on kivan näköistä. Ja sitten me mennään tosiaan sinne Kalasatamaan käsittääkseni ja jonnekin muualle. Mä en tiedä, 3. paikkaa vielä, että se selvii tässä illan aikana. Ja me katsotaan kohti lisää. Rupeeko olemaan nälkä? Kyllä vois. Jotain käy syömässä. Joo. Noin. Mä ollaan nyt Mennäs ne vittu, mistä mä takia tosta noin. Valomerkki tuli me nyt oltiin. Joo. Se siitä sitten.